Tää on vauhtia varmaan. Ei toi ole paha olla, se on vaan jollain vauhtia. Joo, tulla puunisti. Kata alas tulla vaan sieltä. Mä luulen, että talli oli pahempi. Kyllä mäkin menin ihan kyllä kivyys.
tuu. En vitti ei saa. Ihan mahdoton. Tuohon pitää joku poikkipuu. Hirveä reikä. Kiitti. Joo, hyvä. Eli melkein T-kappaleeseen asti. Hoidaan, mutta...